Moikka! Mä oon Helmi ja tässä videossa käydään läpi 95 kirjaa, mitkä mä luin vuonna 2025. Tähän videoon mä otin vähän inspiraatiota Pelindalta, eli mä käyn läpi kaikki 95 kirjaa, mitkä mä luin. Siinä järjestyksessä, missä mä luin ne, mä annan mun tähtiarvioinnin ja että suosittelenko mä sitä vai en. Ensimmäisen mä luin Broken Bonds J. Brieltä ja mä annoin tälle 5 tähteä. Tää addiktoi mut ihan täysin ja mä todellakin suosittelen, jos tykkäät Why Choose paranormaalista romanssista. Sitten mä uudelleen luin yhden mun lempisarjoista eli Heart Hassle, niin Crimes of Cupidity Raven Kennedyltä ja annoin 4,75. Tää on edelleen yksi mun lempisarja. Suosittelen myös, jos tykkäät Why Choose rom-com-tyyppisestä Cupid-tarinasta. Jatketaan mun uudelleen lukuoperaatiolla eli Heart Hassle mininovella, joka on noin 100-sivuinen minikirja. 4 tähteä, koska tässä on raskaustrooppi, mikä ei ole niin mun lemppari. Seuraavana Leather and Lark, eli Butcher and Blackbirdin sarjan toinen osa. Ja tää ei ollut ihan mun lemppari, se ensimmäinen oli paljon parempi, annoin 3 tähteä. Sitten Carissa Broadbentin Crowns of Nyaxia-sarjan novella, eli Six Scorched Roses, annoin 4 tähteä, tää oli tosi ihana. Suosittelen, jos tykkäät siitä sarjasta, niin ehdottomasti lukemaan nämä välikirjat myös. Sitten mä uudelleen luin Fourth Wingin ja Iron Flamein ennen kuin Onyx Storm ilmestyi. Laskin itse asiassa vähän Fourth Wingin arvostelua ja Iron Flamein arvostelua nostin. Sitten tuli Onyx Stormin julkaisupäivä. Annoin Onyx Stormille 5 tähteä, oli mun mielestä tosi hyvä ja paljon parempi kuin Iron Flame. Sitten mä luin yhden arvostelukappaleen Monster of the Dagger Mountains sarjan ensimmäinen osa ja annoin 3,5 tähteä. Oli ihan kiva, mutta en muista hirveästi mitään. Sitten mä jatkoin mun Bonds That Tie-sarjan lukemista ja mä en tiedä mitä crackia näissä on näissä kirjoissa, mutta mä luin varmaan 1 kirjan päivässä, kun mä luin näitä. Jatketaan Bonds That Tie-linjalla, eli 3. kirja Blood Bonds. 2 oli ehkä mun lemppari, mutta tää on tosi lähellä sitä. Sitten mä luin taas yhden arkin, eli House of Blight. Se oli tosi hyvä, tosi erilainen. Ja annoin 3,5 tähteä. Enkä antanut. Annoin 3,75 tähteä. Bonds That Tie 4. osa eli Forced Bonds. Ja tää loppui ihan hirveäsen cliffhangeriin, joten mä jatkoin heti siihen seuraavaan, joka tulee täältä, kunhan sen täältä saan. Tragic Bonds, toisiksi viimeinen osa. Ja näille viimeiselle 3 mä annoin 4,5 tähteä. Nää ei ollut niin hyviä kuin ne ensimmäiset 3. Nää on silti ihan todella addiktoivia. Bonds That Tie viimeinen osa Unbroken Bonds, mikä aiheutti mulle lukujumin, koska nää oli niin hyviä ja mä en löytänyt mitään yhtä hyvää näiden jälkeen. Sitten mä sain luettua yhden mun Dramione fanficin, eli Secrets and Masks, mikä oli todellinen henkinen tuhoaja. Ja mä en arvostellut sitä tähdillä, koska mä en pystynyt, mutta jos tykkäät Dramione fanficeista tai tykkäsit Manacled tai Alchemist-kirjasta, niin suosittelen lukea Secrets and Masks. Sitten mä luin kimppalukuna When the Moon Hatched. Tiesin, että täällä on tosi paljon hypeä, mutta ei ollut ihan mun juttu, annoin 3,75 tähteä. Elements of Cadence-duologian toinen kirja A Fire Endless Rebecca Rossilta. Annoin 5 tähteä, oli tosi ihana. Ja Skotlanti-viboja, jos tykkäät, niin lue tää. Sitten mä aloitin mun Zodiac Academy-matkan lukemalla ensimmäisen The Awakening-kirjan. Annoin 3,75 tähtiä, mutta addiktoiduin kyllä tämän jälkeen kovastikin. Sitten mä aloin uudelleen lukea Shatter Me-sarjaa ja annoteittasin. Annoin edelleen 5 tähteä. Nämä on ihan yksiä mun lempikirjoja. Luin lisää Dramione fanfickia eli Sherry Mint, mikä on Omega-verse, tosi lyhyt fanfikki. En antanut tähtiä, koska se oli fanfiction eli ei kirja. Quicksilver annoin 4,25 tähtiä. Oli tosi hauska ja erilainen kuin olin ajatellut. Sitten mä luin uudelleen Shatter Me Aaronin novellan eli Destroy Meen. Annoin 4 tähteä, oli tosi kiva. Deep End Ali Hazelwoodilta annoin 5 tähteä, tää oli ihan loistava ja tää on tällä hetkellä mun Ali Hazelwoodin toisiksi lempparikirja. Unravel Me eli Shatter Me 2 uudelleen luku. Tää oli vielä parempi kuin ekalla kerralla, tää on ihan mun Roman Empire 5 tähteä. Lights Out Navessa Allenilta 3,75 tähteä. Tää oli tosi hauska, ehkä yksi mun ensimmäisistä Dark Romance-kirjoista. Ignite Me eli Shatter Me 3 uudelleen luku. Edelleen täydellinen, edelleen 5 tähteä. Zodiac Academy 2 eli Ruthless Fae. Tää oli jo tosi paljon parempi kuin se ensimmäinen osa ja annoin tälle 4,25. A Kingdom of Flesh and Fire Jennifer Armentrautilta. Tää oli tosi hyvä. Mä en olettanut, että tää olisi ollut niin hyvä, mutta tää oli tosi kiinnostava. Annoin 4 tähteä. Zodiac Academy 3. Tää oli tosi hyvä. Tää tarjosi kaikkea sitä, mitä mä siltä toivoinkin ja annoin
4,5 tähteä. Crowns of Nyaxian kakkoskirja, eli The Ashes and the Star-Cursed King. Annoin 4 tähteä. Tää oli tosi erilainen ja kiva tarina vampyyreistä. Sitten mä aloitin Addicted to You, eli Addicted-sarjaa. Tää oli tosi outo ja vähän ehkä lapsellinen. Annoin 2,75 tähteä, mutta mä näin tässä tosi paljon potentiaalia, joten mä halusin jatkaa tätä sarjaa silti. Sitten mä sain arvostelukappaleena Sofia Saint-Germainin A Tongue So Sweet and Deadly kakkoskirjan, eli A Promise So Bold and Broken. Annoin sille 4,5 tähteä ja tykkäsin tosi paljon. Sitten mä jatkoin mun Blood and Ash kirjoja, eli 3. osa The Crown of Gilded Bones. Tää oli kans tosi hyvä, ehkä vähän sekavampi kuin 2, mutta 4 tähteä. Sitten mä luin Kristen Ciccarellin The Crimson Moth-kirjan, annoin 4,25 tähtiä. Oli tosi positiivisesti yllättävä YA-fantasiakirja. Addicted-sarjan kakkoskirja Ricochet, annoin 3,25. Oli paljon parempi kuin se ensimmäinen ja nyt mulla on luottoa jatkaa tätä sarjaa. The Rose Bargain Shasha Payton Smithiltä. Tää oli ihana. Tää on niinku Bridgerton, The Selection ja Cruel Prince yhdistettynä. Annoin 4,5 tähteä. Yearning. Where are you? Sitten mä luin Fantasman. Annoin tälle 4 tähteä. Tässä oli ihanat goottiset Halloween-vibat. Oli yllättävän hyvä. Crimson Mothin kakkoskirja eli The Rebel Witch. Tää oli mun mielestä vielä parempi kuin se ensimmäinen osa, annoin 4,75 tähtiä. Tässä vaan se kissa-hiirileikki toimii. I'm doing so well. Sitten taas 5 tähden kirja eli Slaying the Vampire Conqueror, osa Crowns of Nyaxia-sarjaa, mininovelli siinä välissä. Ihan yksi mun lemppareista siinä sarjassa, suosittelen ehdottomasti. Sitten mä luin Watchmen eli Shattermees-universumin uuden kirjan ja annoin 4,5 tähteä. Tää oli ihan loistava ja James on niinku Aaron ja Kenji yhdistettynä. Spark of the Everflame. Tälle mä annoin 3,75 tähtiä. Tää oli semmonen perusromantasia, ei mitään maata mullistavaa, mutta ihan kiva. Sitten mä luin meidän kaveripiirin kirjavaihdon Iidan kirjan, eli Jouka Lumisalon ihastumisopin. Annoin 3,5 tähteä. Se oli tosi yllättävä, ei yhtään sellainen, mitä odotin, mutta ihanaa suomen kieltä. Sitten mä sain taas arvostelukappaleen Rite of Radnik, annoin 3,5 tähteä. Se oli aluksi tosi hidas, mutta lopussa se sitten kyllä kiihtyi. Siinä oli sellaisia plot-twistejä, mitä mäkään en ois arvannut, mikä on aika hyvin sanottu kirjalle. Fate Inked in Blood Daniel L. Jenseniltä annoin 3,5 tähteä. Tää oli ihan kivaa viikinki-romantasiaa, mutta ei tääkään mitenkään päätä räjäyttänyt. Ja mua ärsyttää tosi paljon miscommunication trope, ja sitä tässä löytyy. King of Envy Ana Huangilta annoin 4,75 tähtiä. On ehkä yksi mun lemppareista Kings of Sin-sarjasta, mikä menee meillä Pelindan kanssa ihan ristiin, niin kuin on yksi Storminkin kanssa. Tää oli mun mielestä semmoista kivaa, vähän tummempaa mafia-romanssityyppistä dark romancea Analta. Tykkäsin. Sitten mä aloin lukea niitä Zodiac Academy-universumin välikirjoja, eli Ruthless Boys of the Zodiacia, eli Dark Fae oli ensimmäinen. Ja mä olin tosi yllättynyt, mä ajattelin, että mä en tykkäisi siitä niin paljon, mutta 4,5 tähteähän sieltä pamahti. Sain Otavalta arvostelukappaleena Äkkilähtöjä Tampereella, eli Mirella Mäkilän Se on Moro-sarjan 3. kirjan, ja tää oli kyllä ihan hulvaton. Yllättäen syksykirja eikä kesäkirja. 4 tähteä. Sitten Ruthless Boys of the Zodiacin 2. ja 3. kirjat, eli Savage Fae ja Vicious Fae, annoin molemmille 4,25 tähtiä, eli pikkusen ehkä se tarina junnas paikallaan, mutta mä olin silti tosi kiinnostunut ja tykkäsin siitä ehkä jopa enemmän kuin itse Zodiac Academystä. Sitten hyvin suosittu romantasia on Wings of Blood. Ei ollut mulle niin hitti, annoin 3,25 tähtiä. Mä näen tässä potentiaalia ja mä aionkin lukea sen 2. kirjan, mutta tästä puuttuu jotain. Broken Fae, eli Ruthless Boys of the Zodiacin 4. kirja, 4,75 tähteä. Tykkäsin tosi paljon enemmän kuin niistä 2 välikirjasta. Siinä tapahtui ihan tosi paljon ja se myös vähän ehkä asetti odotuksia sille seuraavalle Zodiac Academy-universumin sivusarjalle Darkmoor Penitentiarylle. The Chase, eli Briar June ensimmäinen kirja L. Kennedyltä. Annoin 4 tähteä, ihan söpö sporttiromanssi, mutta ei voita The Dealia. Warrior Fae, eli viimeinen Ruthless Boys-kirja, 4,25 tähteä. Ei voittanut 4, mutta oli tosi hyvä päätös tuolle sarjalle. Seuraava 5 tähden kirja eli Problematic Summer Romance, tällä hetkellä mun lempi Ali Hazelwood. Tässä on ikäeroa Italia ja Edinburgh. Not Safe for Work, Nissa J. Tulilta eli Artifacts of Ouranos -kirjan tekijältä. Annoin 3,75 tähtiä.
Ne menee tässä Havaijille ja tässä on niin kuin työpaikka Rivals to Lovers. Zodiac Academy 4 eli Shadow Princess. Annoin 4,5 tähtiä, en ihan yltänyt 5 tähteen, mutta tää tuhosi mut henkisesti. Sitten taas 5 tähden kirja eli The Night and the Moth. Tykkäsin tästä ihan tosi paljon, yhtä paljon kuin One Dark Windowsta ja ehdottomasti suosittelen, jos et ole vielä lukenut Rachel Gillickia tai tykkäsit One Dark Window-sarjasta. Mile High eli Windy City-sarjan ykköskirja. Annoin 3,5 tähteä. Ei ollut ihan mun lemppari, mutta semmonen hyvä sarjan aloittaja, että mulla on kyllä kaikki seuraavat hyllyssä ja aion ehdottomasti lukea. Lady of Darkness Melissa Röhrichiltä. 4,75 tähteä, antoi Akotar ja Throne of Glass-viboja. Sitten A Burnt So Fierce and Fragile Sophia St. Germainilta eli Compelling Fate-saagan 3. kirja. Ei ollut niin hyvä kuin ne 2 ensimmäistä, annoin 4 tähteä, mutta ihan innolla ootin sitä viimeistä. Sitten mä luin 2 Ella ja kaverit-kirjaa, eli Ella ja 7 törppöä ja Ella ja kaverit 1-3. En arvostellut tähtiarvosteluilla, koska ne on mun lapsuuden lempikirjoja, mutta rakastan edelleen. Origins of an Academic Bully, eli Lancen ja Dariuksen backstorya, Zodiac Academy novella. Annoin 4 tähteä, ihan kiva ja lyhyt. Sitten mä luin The Songbird and the Heart of Stone, eli Crowns of Nyaxian toisen duologian ensimmäinen kirja. Annoin 4 tähteä. Ei ollut ehkä ihan niin hyvä kuin ne novellit tai ensimmäinen duologia, mutta tykkäsin silti kovasti. Sitten mä luin kirjastosta Pihlajapalatsin, eli Mari Renko. On noin 3,5 tähteä. Se oli semmoinen kiva yhdistelmä fantasiaa ja rikosmysteerejä. Suosittelen kyllä, jos haluat lukea suomalaista fantasiaa ja sellaista kevyttä, kivaa. Sitten Book of Azrael, mitä mä oon suositellut kaikille ja niiden naapureillekin, eli 4,75 annoin tälle tähtiä ensimmäisellä lukukerralla. Ja tässä on sellainen plot twist, että meinasin heittää kirjan seinään. Joten eihän siinä mitään muuta voinut tehdä kuin jatkaa 2. osaan, eli The Throne of Broken Gods. Tää ei ollut ihan niin hyvä, annoin 4,25, eli ihan loistava silti. Tää oli enemmän sellaista henkistä kasvua ensimmäiset 400 sivua ja sen jälkeen alkoi tapahtumaan. Sitten mä luin Estella Maskamen Forever and Always You, koska siinä on kannessa Porsche. Ja koska mä rakastan Dimil-sarjaa. Tälle mä annoin 3,5 tähteä, ihan semmonen söpö ja kiva. Sitten Crowns of Nyaxian toisen duologian toinen kirja, eli The Fallen and the Kiss of Dusk. Annoin 4,25 tähtiä tälle ja tää sai mut tuntea kaikki mahdolliset tunteet. Ja mun piti tuijottaa seinää varmaan tunti ennen kuin mä pystyin arvostelemaan tämän kirjan sen lukemisen jälkeen. Sitten mä luin Belindan vaihtokirjan The Gracier. Annoin 3 tähteä. Se oli oikeasti ihan hyvä kirja, mä olin yllättynyt, mutta mä olin niin raivoissani, että mä en voinut antaa sille enempää tähtiä, koska se oli turhauttava. Blood of Hercules, eli vuoden suurin yllättäjä, annoin 5 tähteä, absolutely 8 and left no crumbs. Wild Reverence, eli Divine Rivalsin esikirja, annoin 5 tähteä. Tässä oli ihana tunnelma ja tosi maaginen. Sitten Gods and Monsters 3, eli Dawn of the Cursed Queen. Mulla oli nyt sitten vihdoin henkistä jaksamista aloittaa tämä kirja sen edellisen cliffhangerin jälkeen ja annoin täydet 5 tähteä. Tää oli ihan loistava. Glow of the Everflame, eli Spark of the Everflame 2. Luin tämän kimppalukuna ja tää oli kyllä tosi paljon parempi kuin se ensimmäinen kirja. Ja annoin 4,25 tähteä. Edelleenkin aika semmonen tavallinen romantasia, mutta tosi hyvä sellainen. Sitten Ali Hazelwoodin paranormaali romanssi, eli Mate. Bride oli se ensimmäinen kirja. Tää oli niin paljon parempi kuin Bride. Annoin 4,5 tähteä ja nauroin niin paljon, kun mä luin tätä. Sitten mä luin Ali Hazelwoodin sen lyhyen Hot for Slayer-kirjan e-kirjana. Sekin oli tosi söpö ja tosi hyvä. Olisi voinut olla jopa pidempikin täysmittainen kirja. 4 tähteä. Sitten mä sain arkkina eli arvostelukappaleena The Wrath of the Fallen eli Gods and Monsters 4-kirjan ja annoin sille täydet 5 tähteä. Se oli Emotional Destruction. Sitten kotimaista romantasiaa Saaralta eli Mustan tulen laulu. Sain tämän kanssa Otavalta arvostelukappaleena ja annoin tälle 3,5 tähteä. Tää oli vähän hitaampi kuin mitä mä olisin halunnut, mutta tää jatkoi 2 veren tytärtä tosi hyvin, vaikka Morna ärsyttikin aika paljon välillä. Sitten Bones of Hercules eli Blood of Hercules 2. Annoin tälle kans 5 tähteä. Tässä on vaan jotain hyvin koukuttavaa tässä sarjassa, plus se käärme. Sitten mä luin kirjastosta Annukka Salaman sulamispisteen, annoin 4,5 tähteä. Luin sen ehkä päivässä. Oli tosi söpö ja tärkeä aihe.
This Woven Kingdomin 4. kirja Tahereh Mafilta eli Every Spiral of Fate. Annoin taas täydet 5 tähteä. Cyrus ansaitsee 5 tähteä. Sitten mä luin taas A Zodiac Academy novellan eli The Awakening eli sen ykköskirjan As Told by the Boys. Ja se oli traumatisoivaa, koska miksi niillä kaikilla menee niin huonosti. Annoin 4 tähteä. Lady of Shadows eli kakkoskirja Lady of Darkness-sarjasta. Tää oli periaatteessa Sarah J. Maas fanfiktiota, mutta hyvä sellaista, joten 4 tähteä. Sitten mä luin Omega-versen eli A Pack for Autumn Emilia Emersonilta. Annoin 3,75 tähteä. Tää oli tosi ihana syksykirja ja tämmönen nopealukuinen. The Defender Ana Huangilta 4,75 tähteä. Rakastin tätä jalkapalloteemaa ja tää oli sopivan mittainen. Sitten mun vuoden paras kirja, eli ehdoton 6 tähteä. Nightshade, tämmönen Dark Academia romantiikkakirja Skotlannin ylämailta. Ja heti siihen perään sitten Compelling Fates-saagan viimeinen kirja, eli A Fate So Dark and Delicate ja vuoden suurin pettymys. Annoin 2 tähteä. Ja mä halusin pitää tästä tosi paljon, mutta se vaan ei toiminut yhtään. Uudelleen kuuntelin Book of Azraelin, kun siitä tuli Graphic Audio Part 1, annoin 5 tähteä, oli ihan loistava. Accomplice to the Villain eli Assistant to the Villainin 3. osa, 3,5 tähteä. Tää oli ihan minifontilla, mikä varmasti vaikutti mun lukukokemukseen ja mun oli myös vähän vaikea päästä tähän sisään, mutta sitten se toimi tosi hyvin, kun pääsi vaan lukuvauhtiin. Joulukirjana Hannah Gracein Holiday Ever After. Tää oli kans 3,5 tähteä, ihan sellainen söpö, joulunen lomakirja, mutta ei mitenkään erikoinen. Jouluaattona mä uudelleen luin mun lempijoulukirjan eli Mistletoe Magic in the Highlands. Annoin 4,25 tähteä. Tää on mun joulukirja, minkä mä luen varmaan joka vuosi. Sitten Bondstad Tai-sarjaan tuli ensimmäisen kirjan uudelleenkerronta niiden miesten point of viewsta, niin luin sen e-kirjana, kun sain joululahjaksi Kindlen, niin se oli ensimmäinen kirja, minkä mä luin Kindlellä. Annoin 4,25 tähteä, tosi kiva lisä siihen sarjaan ja toi semmoista tarvittavaa maailmanrakennusta. Sitten Zodiac Academy-novellat jatkuu, eli Foxy Tales. Siinä oli 3 sellaista bonuskappaletta ja oli ihan söpö 4 tähteä. Ja sitten vuoden viimeinen kirja oli Dramione fanfictionia, eli Draco Malfoy and the Mortifying Ordeal of Being in Love. Annoin 4 tähteä ja sehän on tosiaan tämän kirjan se edeltäjä fanfiction-versio. En ole tätä vielä lukenut, niin halusin lukea sen ensin ja sitten siirtyä tähän. Ja sen lukemisen mä olin aloittanut jo alkuvuodesta, mutta mä olin laittanut sen tauolle kesäksi. Ja nyt sain sitten vihdoin luettua sen loppuun. Siinä oli 95 kirjaa, mitkä mä luin vuonna 2025. Kommentoi, jos meillä oli jotain samoja, tai jos sua kiinnostaa joku noista kirjoista ja haluaisit ehkä lukea sen. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään ensi kerralla. Moi moi!